missä? Ei mitään tietenkään. No mitä sä teit? En paljon mitään. Mitä sä teit? No mitä se sarja, mikä mulla on jaa? Joo. Se on se kaksi siskoa, se tuli vampyyreit. Tietty, se on niin hyvä. Arvo mitä? No? Sitten leffa. Oikeasti? Joo. Mille tulee? Tyli Jensua. Hei Veera! Siinä kävi niin nolo juttu. Kertokaa. Joo, mä voin kertoa. Tosiaan, kun siis mä olen Laurin luona siellä illaistuessa perjantaina. Tosiaan Aleksi kanssa tuli sinne. Mä olin ottanut vähän, niin mä olin vähän sekaisin ja tulleen. Mä olin selvä, niin mä siis todistin tänne koko juttuun. Koko illan ja halensista ja kaikkea. Ja niinku... Käytävällä. Ja siis se oli niin noloa. Se kysyi, että oliko...